niin kuin oikeudenmukainen niin, että jokainen kuulisi, mutta mä yritän puhua kovalla äänellä. Sitten mä ehdotan sen, että jos te olette katsotte, että te ette ihan näkee ne kuvat, mistä mä puhun, niin tehkää sitten se tämän kierroksen jälkeen, että voitte omassa rauhassa kulkea ympäri ja katsoa ne uudelleen. Tämä yleensä tämmöinen esittely kestää noin 50 minuuttia tunnin. Mä en kerro joka kuvasta, mutta aina jos on joku kuvasarja niin, tai joku määrätty kuva, niin mä kerron sitten vähän enemmän siitä. Kaikkien kuvien takana on aina joku story tai joku tapahtuma, kun on oikeastaan aika hauskaa kertoa. Sen takia, että tämä kuvateksti sinänsä seinillä kertoo nyt, missä se paikka on ja mikä se on se tapahtuma, mutta sen takana sitä, mitä on tapahtunut ennen sitä tai sen jälkeen, niin kuuluu pikkasen mun luonteeseen, kun mä oon kuvannut, niin on tapahtunut erittäin paljon. Ja mä oon